Huomenta. Moikka moi kaikille. Tänään on 12. päivä joulukuuta ja nämä 12 yötä jouluun. Ollaan puolessa välissä jo joulukuuta menossa. Meillä on tänään tämmönen maisteluvideo, missä meillä on erilaisia suklaakarkkeja. Tällaisia. Jouluherkkuja, suklaakarkkeja. Meillä oli aikaisemmin se joulujuomamaistelu, niin sitten me ajateltiin, että pitää näistä joulukarkkiistakin tehdä suklaista tämmönen maisteluvideo. Meillä on tässä lautaset ja tässä on 8 eri suklaata ja sitten mietitään mitä ne on ja lopuksi sitten nähdään, että mikä se sitten oli se meidän arvuuttelu ja löytyy oikea vastaus lautasen toiselta puolelta. Aloitetaanko? No niin, aloitellaan. Eli ykkönen on tämmönen valkoinen. Joo, mä tiedän mikä tää on. Täällä on lakritsi täältä sisällä. Tää on pandaa. Tää on pandan valkosuklaa lakritsi karamelli. Me yleensä aina iskän kanssa ostetaan. Mä ostan isälle isänpäivänä noita. Tuo lakritsi mä en niin hirveästi tykkää. Joo. Mut mä ekana luulin, että nois ollut niitä itsenäisyyspäivä, niitä jotakin sinisiä. Siis eikö ole joku karkki, joka on semmonen sinivalkoinen, on niinku itsenäisyyspäivänä? On, mutta se on ehkä semmonen, missä on ruskea ja valkoista. Okei, joo. Et se on ehkä kaksivärinen. Okei, mennään sitten kakkoseen. Joo, se on tällainen lehti. Eli tää on varmaan, mä veikkaan, että tää on joku Tää on panda, niin, konvehtirasiasta tai semmosesta. Älä vaan, että tää on se ananas. Onko mukaan? Tää on se ananas, joo. Joo, ihan selvästi toi on se ananas. Mutta toffee. No ei mun mielestä toffee maista tuolta. Mutta siis toi keltainen mikä tuolta tulee. No. Se nähdään kohta. Sitten on tämmönen jännä, vähän niinku salmiakki kuvio tässä pinnassa. Joo, tää näyttäisi olevan tummaa suklaata. Ai tummaa suklaata. Näyttäisi Kun mä tiedän. Kato. Tää on tummaa suklaata, mutta täällä voisi olla vadelma sisällä. Joo, tää on se. Kyllä tää ulkonäkö. Toi on se. Ei oo ihan mulle kyllä. Ja vadelma on liian kirpakka. Mä en tykkää kans tummasta suklaasta, mutta toi on ihan hyvä yhdistelmä. Ja mä tykkäisin varmaan, jos tuo vadelma ei olisi niin kirpakka. Tää on joku dumle, mutta mikä tää on? Tai niin tää on tämmönen ihan tavallisen paperikarkin näköinen. Niin. Ei ookaan dumle. Tää on se... Pätkis? Ei. Ei. Kun tää on se... Tää on hyvä. Tää on hyvä. Ja mä tiedän mitä tää on. Siis tää on kans siitä semmosesta lajitelmasta, semmosesta rasiasta. On. Joo, oota mä keksin sen vielä mikä se on. Joo, mä maistelen vielä lopuksi. Toi taitaa olla mun lemppari. Tää oli neloskarkki. No taitaa olla mun lemppari. No niin. Ja tää on kans siitä Tää on vähän tämmönen simpukan näköinen. Joo, ja tää on siitä pandan siitä keltaisesta rasiasta. Niin sitä juhlapöydän korvi. Niin. Mutta mikä sen nimi on, niin... No, ei oo kyllä hajuakaan mikä sen nimi on. Tää on niinku semmonen niinku... Kun se on just juhlapöydän korvehti, tää on just semmonen teen tai kahvin kanssa olla herkku. Tää ei maistu miltään, eli sit kun sulla on nyt että sä niinku otat vaan se yhden karkin ja se on sit siinä niinku kohteliasti. Joo. Eli ei maistu miltään. Ja jos tää on se mitä mä kuvittelen tän olevan, niin tää on semmonen mansikkapallo. Eli tää on tämmönen valkoinen pallo, jossa on vähän pilkkuja. Sen mä tiedän, että jos tää on se, niin tässä on vaaleanpunaiset paperit yllä ja tää on semmoisessa vaaleanpunaisessa. No maista aikaa. Tuleeko sieltä jotakin tahnaa, jos mä purasen sitä? Ei. Ja niin se on kiinteä. Tää on just se, mutta mikä tän nimi on? Mä näen siellä silmin sen paketin, mutta mikä tän nimi on, niin mä en osaa sanoa. Mutta toi on mun suosikkikarkki, noita pitää mun on ostaa. tää. Meloni olisi mun lemppari. Sitten mä sanoisin nyt, väittäisin, että tää on se ananaskarkki. Ja tässä on tämmöset jännät, vähän niinku vesipisarat. Mutta ei ookaan. Tää on joku noukatti. Eiks oo? Ei mikään hyvä. Mä oon niin nuori vielä, niin mä syön niin vähän niitä konvektirasioita, niin mä en tiedä mikä tää on. Tää ei oo hyvä. Tää on just semmonen tästä kahvin ja teen kanssa otat vaan yhden. Se on semmonen niinku äklämakkee, mut ei oo semmonen niinku donitsimakkee. Mutta voisiko tää olla taas tummaa suklaata? Eli tää olisi 8. Ei toi ollut kyllä jälkimaku, kyllä tästä 7 tuli kyllä. No, maistetaan viimeinen. Hei, tää on semmonen minttu. Siis joo, tää on hyvä. Joo. Taisi olla Kiankin suosikki.
Nyt. Noniin. Mitä jälkipuista tosta? Noniin. Mä näytän karkin, eli tämmönen valkosuklaakarkki, missä oli tätä lakritsia tällä sisällä. Ykkönen, eli sädelakritsi valkosuklaapandan. Eli Joo. säde oli sen nimi. No sitten oli tää lehti. Toffee Cream Panda. Eli sekin oli siitä, se oli siitä juhlapöydän konventissa. sitä. Sitten 3 oli tää, missä oli tätä vadelmaa sisällä. Strawberries, eli niinku vadelma. Jakobsen. Ei mitään hajua, mikä tää Jakobsen on. Okei, mä olisin väittänyt kanssa, että se oli jostain joko Fatserin tai... Mutta se ei ollut sitten siis, Pandan. eli se, nyt voisi sanoa, että se ei ollut mistään semmoista konvehtipöytää. Niin, ainakaan näistä perinteisistä. Perinteistä kyllä. No niin, sit 4 oli tää Dumlen näköinen. Oliko se siis pipari Fruit. Futke, mikä Niin, toi on? Ja panda, futke, niin, pandan, joo. joo. Eli se on mun lemppari se 4. Joo. En olisi uskonut, että se on piparimakuinen. Mulla tuli ekana mieleen pätkis, tai se massa. Se Niin, kyllä. pätkiksen se. No sitten tämä perinteinen tämä... Simpukan näköinen, Simpukan näköinen. vitonen. Eli suklaatryffeli ja sekin oli sitä pandan konvehtirasiasta varmasti. Sitten on 6 oli strawberries, cream, Lindorfi. Niin, se on Lindorfi, niin just se. Joo, nyt tiedän mikä se sitten oli. Joo. Siis siinä on cream, eli vähän semmonen niinkun, se ei ollut semmonen niinkun jankkimainen, että se on se, Joo. oli se kerma sieltä sitten. No niin sitten... 7. Se oli tää meidän... Tää noukatti. Ei mistä en tykännyt. Niin. Eli hetki pieni. Zapakliore. Zapak. Niinku Z-A-B-A-G-L-I-O-R-E. Joo. Joo. Ja tää Pandan. on pandan, Joo, joo. pandan. Sitten oli niinku Mint Jakobsen. Niin. Eli tää oli kans... Tää oli samaan sarjan... Puistutus tuleeko vieläkin? Tää on samaan sarjan ton vadelman. Joo, sen Eiks 6 niin? kanssa. Joo. Joo. 3. Eiku anteeksi 3, niin kuin toi, katoin 3 ja 8 oli niinku samasta. Jakobsenin. Niin. Sitten oli yksi tommonen Lindorfi ja sitten oli pandaa. Joo, ja toi panda, toi säde, niin tää valkosuklaa, niin tää on semmoisen Irtoitussa. Okei, no mikä sun lemppari nyt näistä 8 oli? 6. Niin, eli se oli se taraperistin Lindorfin vaaleanpunaisessa paketissa. Ja mun oli lemppari, oli se, oliko se 4? Joo. Eli toi pipari Futke panda. Tää oli tosi hyvä. Ja mä voin syöttää nyt kokonaan loppuunkin, kun toi oli hyvä. Mutta tänään, tuossa parin tunnin päästä, niin on vielä kauneimpia joululauluja Pyhäristin kirkossa kello 12. Niin menkäähän sinne kuuntelemaan joululauluja, jos ette ole vielä käynyt. Kyllä, ja kiva kun olitte tässä meidän maisteluvideossa mukana. Ja voitte ottaa kotiinkin ja maistella erilaisia karkkeja. Iltakarkkeja, just näitä konvehteja. Ja mikä on teidän lemppari sitten. Mutta hei, kiva kun olitte taas mukana. Nähdään taas huomenna. Moikka moi! Moikka moi!